päätehtävä. Meteoriitti. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Meteoriitti putosi Seikkailulahden rantaan. Kävi tuuri. Meteoriitti putosi rannan tuntumaan eikä aiheuttanut liikaa tuhoa. Selvittäkää yhdessä, minne meteoriitti putosi ja tuokaa se sitten päämajaan. Kerää ja kierrätä rannalle jätetyt roskat Rockin kouralla. Raivaa tie meteoriitille Rubblin avulla. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Rocky! Rubble! Läpäise esteet päästäksesi meteoriitin luo. Liikuta Rockia vasemmalla peukalosauvalla. Hyvä! Katso nyt noita koirankeksejä. Kerää niin monta kuin voit ja ansaitse... Voi! Hyvä! Hienoa! Onpas paljon päivänvarjoja. Yritä hyppiä niiden päällä. Osasit hyvin! Joku jätti rannalle roskan. Kierrätä se painamalla toimintapainiketta. Hyvin tehty. Murenna tien tukkiva lohkare Rubblin poralle. Vaihda Rockin ja Rubblin välillä painamalla vaihtopainiketta. Rubble! Hyvä! Aktivoi tutkan. Lähistöllä on kilpi. Lisää se kokoelmaasi. Rocky! Rubble!
Rocky! Tässä tehtävässä tarvitaan Rockin apua. Rubble! Katso! Meteoriitti! Meteoriitti hehkuu! Superpentu kohtaaminen! Toimet superpentujen kanssa käynnistävät erityisiä kohtauksia. Varmista, että olet tutkinut koko tason ennen kuin kohtaat taas heidät. Rubble! Wow! Meteoriitti antoi pennuille supervoima. Siirrä meteoriitti päämajaan uusien voimien avulla. Auta Rubblea siirtämään meteoriittia supervoimallaan. Pidä vasen sauva käännettynä alas ja näpytä toimintapainiketta. Vasemman sauvan suunta muuttuu. Ole valppaana ja paina painiketta mahdollisimman nopeasti. Hyvä! Auta nyt Rockia nostamaan meteoriitti energiatyökaluilla. Siirrä koukkua. Siirrä koura oikeaan kohtaan vasemmalla sauvalla. Tartu meteoriittiin painamalla painiketta. Tehtävä suoritettu! Hienoa! Meteoriitti on nyt turvallisissa tassuissa! Meteoriitti. Jaken hiihtokeskus. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Jake oli juuri valmistelemassa hiihtokeskuksen avajaisia, kun lumimyrsky yllätti. Nyt keskuksen hiihtohissi on rikki. Auta häntä löytämään kaikki osat ja korjaamaan se.
murenna myrskyn tuomat lohkareet Rubblein katuporalla. Korjaa hiihtohissi. Rockin työkaluilla. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Rubble! Rocky! Auta Everestia auraamaan tie, jotta auraat tie mahdollisimman hyvin. Auraat tie mahdollisimman hyvin. Vaihda kaistaa. Liikuta Everestia ja vaihda kaistaa vasemmalla saupalla. Poista lumi. Puske kinosten läpi aurataksesi tien ja ansaitaksesi ylimääräisiä koirakekseen. Väistä esteitä. Väistä tiellä olevia esteitä vaihtamalla kaistaa. Tehtävä suoritettu! Hiihtohissi hajosi lumimyrskyn aikana. Auta Jakea korjaamaan se ennen avajaisia. Hiihtohissi on rikki. Etsi ja kerää puuttuvat korjaustarvikkeet. Menoksi! Etsi metallipalkki, suuria ruuveja sekä lautoja, niin voit korjata hissin. Rocky! Hiihtohissin korjauksessa tarvitaan lautoja. Koeta et... Mahtavaa! Löysit tarvittavat laudat. Nyt korjataan hiihtohissi. Rubble. Tässä tehtävässä tarvitaan Rockin apua.
etsi hiihtohissin korjaukseen soveltuva metallipalkki. Moisen! Auta Rockia rakentamaan ramppi palkkien luo. Rakenna! Rakenna ramppi painamalla painiketta. Hyvä! Fantastista! Löysit palkki! Bravo! Oi ei! Myrsky vieritti lohkareen keskelle polkua. Auta Rubblea raivaamaan tie porallaan. Poraa! Asettele pora vasemmalla sauvalla. Pidä sitten painike painettuna. Hyvä! Rocky! Hiihtohissiä ei saa kuntoon ilman suuria ruuveja. Auta etsimään niitä. Löysit ruuvit! Hienoa! Nyt voit korjata hiihtohissin. On supertoiminnan aika! Löysit kaikki tarvikkeet. On siis aika korjata hiihtohissi. Oi ei! Myrsky vieritti lohkareen keskelle polkua. Auta Rubblea raivaamaan tie porallaan. Hyvä!
suisaa. Auta Rockia korjaamaan hiihtohissi. Korjaa hiihtohissi. Auta Rockia käyttämään energiatyökaluja seuraamalla ohjeita. Hienoa! Jaken hiihtokeskus voi taas avata ovensa. Tehtävä suoritettu! Jaken hiihtokeskus voidaan avata. Etsi Chicoleta. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Pormestari Goodway pyysi meitä etsimään Chicoletan. Chicoleta on mennyt piiloon, emmekä löydä häntä mistään. Voi pormestari Goodway parkaa, auta häntä löytämään Chicoleta ja kylvetä se. Paikanna Chicoletan piilo Chasen uskomattoman supervainun avulla. Kastele kukat Marshallin vesitykeillä, jotta niiden tuoksu ei sekoita Chasen hajuaistia. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Chase! Marshall! Hyvä, että tulit. Chicoleta leikkii kuurupiiloa, eikä pormestari Goodway. Chicoleta ei voi olla kaukana. Etsi sen piilopaikka Chasen supervainun avulla. Marshall! Tässä tehtävässä tarvitaan Chasen apua. Voi ei! Nämäkin tulppaanit sekoittavat Chasen vainun. Marshall tietää, mitä tehdä. Vesitykit! Kastele kaikki tulppaanit liikuttamalla sauvaa. Tassuisaa! Enää eivät tulppaanit tuoksu. Jatka Chicoletan etsimistä.
Marshall! On Marshallin vuoro. Hyvä, jatka Chikaladan etsimistä. Chase tietää mitä tehdä. Marshall! Nämäkin tulppaanit sekoittavat Chasen vainun. Marshall tietää mitä tehdä. Tassuisaa! Enää eivät tulppaanit tuoksu. Jatka Chikaledan etsimistä. Marshall! On Marshallin vuoro! Hyvä! Jatka Chikaladan etsimistä! Chase tietää mitä tehdä. Marshall! Nämäkin tulppaanit sekoittavat Chasen vainun. Marshall tietää mitä tehdä. Chikaleda haluaa vielä leikkiä. Viedään se ensin turvaan. Hyvä! Auta Marshallia käyttämään tikkaita. Marshall voi pelastaa Chikaledan tikkaillaan. Hyvin tehty! Chikaleda on turvassa.
Tehtävä suoritettu. Löysit Chikaledan. Meteoriitti. Jaken hiihtokeskus. Etsi Chikaleda. Jaken vuori. Kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Jake loukkasi itsensä eikä pääse alas vuorelta. Auta hänet takaisin kotiin ennen kuin lumimyrsky nousee. Myrskyn vuoksi emme voi lentää suoraan hänen luokseen. Mutta voimme sentään ajaa vuorta ylös auttamaan häntä. Makoja Chase voi auttaa. Singahda Chasen köysirataa pitkin lumisen vuoren poikki Jaken luo. Nouse lumisen vuoren jyrkimmät seinämät Everestin koukun avulla. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Kolme, kaksi, yksi, hep! Kuoda kohti taivasta Skyn kanssa. Liikuta Skyta sivuttaissuunnassa vasemmalla saupalla. Muista seurata polkua, väistellä ilmapalloja ja kerätä mahdollisimman monta koirankeksiä. Turbo! Käytä turboa painamalla painiketta, kun voimamittari on täyttynyt. Muista pitää silmällä reitin varrelle ilmestyviä turbon latauspakkauksia. Tehtävä suoritettu!
Myrsky ei päästä meitä lähemmäs vuoren huippua. Ei auta muu kuin kiivetä tästä. Pidä kiirettä ja etsi Jay. Kiipeä vuorta ylöspäin, kunnes löydät hänet. Everest! Chase! Aika korkealla. Näin jyrkkää maastoa ei voi edetä. Auta Chasea kiip... Kiipeä seinämää. Laita Chase kiipeämään seinällä sauvan avulla. Hyvä! Jatka nousemista, kunnes löydät Jaken. Eteenpäin vain! Everest! Tässä tehtävässä tarvitaan Chasen apua. Everest! Chase! Tarvitset Chasen köyttä päästäksesi kanjonin yli. Köysirata! Siirry oikeaan kohtaan sauvan avulla ja ammu imukuppi liukuvaijerilta painamalla alas painiketta. Hienoa! Mitä tapahtuu? Voi ei! Lumivyöry! Lisää vauhtia käy! Super Chasen kujan juoksu. Laita Chase väistämään esteitä kääntämällä sauvaa vasemmalle tai oikealle. Tassuisa suoritus! Älä anna periksi! Jake luottaa sinuun! Voi ei! Tie on poikki! Raivaa tie, jotta voit auttaa Jakea! Käytä superpentuvoimia!
Superpennut, menoksi! Marshall! Sky! Marshall! Auta Skyta käyttämään pyörrevoimaansa ja hälventämään sumu Marshallin tieltä. Pyörrevoima! Lataa pyörrevoima pyörittämällä vasenta sauvaa. Kun pyörre on latautunut, lähetä se matkaan painamalla painiketta. Hyvä! Nyt Marshall voi avata tien kuumavoimallaan. Kuumavoima! Lataa energiamittari näpyttämällä painiketta. Kun mittari on täynnä, vapauta lämpöenergia painamalla A-painiketta uudestaan. Menoksi! Chase! Uusi kanjoni. Chase tietää mitä tehdä. Hyvä! Everest! Hienoa! Löysit Jaken! Mene hänen on Everestin vuoro! Kiipeä Jaken luo! Kiipeä seinämään! Auta Everestiä kiipeämään heittokoukulla painamalla painiketta! Hyvä tiimi! Löysitte Jaken! On aika auttaa Jakea! Vie Marshall hänen luokseen Skyn helikopteri. Tassuisaa! Nyt on Marshallin vuoro! Etsi Jaken iso pippi! Röntgenlaite! Etsi pipi vasemmalla sauvalla. Kun löydät hoidettavan alueen, paina A-painiketta. Hyvä! Jake on turvassa. Viedään hänet kotiin. Tehtävä suoritettu!
Jake on taas turvassa. Meteoriitti. Jakein hiihtokeskus. Etsi Chicaleda. Jakein vuori. Pelasta Carlos. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Carlos lähti syvälle viidakkoon tutkimaan muinaista temppeliä. Perillä hän takertui puun köynnökseen eikä pääse alas. Etsi ja pelasta hänet. Suunnista viidakon läpi Carlosin luo käyttämällä Chasen supervainua. Trackerin työkalut auttavat vapauttamaan Carlosin. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Tehkääs tilaa, niin laskeudutaan. Tässä on pakko uskaltautua viidakkoon. Lykkyä tykö, Paw Patrol. Tracker! Tracker! Hyvä! Jatketaan heti matkaa. Carlos odottaa sinua. Viidakko vain tihenee entisestään. Auta trackeria käyttä. Pitää selvittää oikea tie. Hyvä! Viidakko vain tihenee entisestään. Auta trackeria käyttä. Hyvin tehty! Hyvin tehty!
Chase! Aktivoi silta muinaisen avausmekanismin avulla, niin pääsette temppelin raunioihin. Näistä rattaista voisi ehkä olla apua, mutta ne painavat liikaa. Nyt tarvitaan superpentuja! Superpennut menoksi! Sky! Zuma! Sky! Silta! Auta Skyta käyttämään pyörän voimaansa. Tilanne vaatii supertoimintaa. Siirry toiselle puolelle aktivoimaan silta Zuman vesivoiman avulla. Vesivoima. Tähtää oikeaan alueeseen vasemmalla sauvalla ja suihkuta vettä pitämällä painike painettuna. Mahtavaa! Silta avautuu! Hyvä! Silta avautuu! Auta Chasea ja Trackeria pääsemään temppelin raunioille pelastamaan Carlos. Chase! Tracker! Hyvä! Jatketaan heti matkaa. Carlos odottaa sinua. Chase! Hyvä! Löysit rauniot. Auta Chasea löytämään Carlosin jäljille super...
Aktivoi Chasen verkko ja koppaa Carlos, jos hän sattuu putoamaan. Vapauta Carlos köynnöksistä Trackerin työkaluilla. Leikkaa köynnökset. Leikkaa köynnöksiä painamalla painiketta oikeaan aikaan. Hienoa! Pelastit Carlosin! Tehtävä suoritettu! Carlos on kunnossa! Meteori, Jaken hiihtokeskus. Etsi Chicaleda. Jaken vuori. Pelasta Carlos. Pelasta Mandy. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Mandy ja hänen perheensä leikkivät viidakossa aivan tulivuoren juurella. Mutta juuri silloin tulivuori purkautui ja he jäivät laavan saartamiksi. Pelasta heidät laavalta niin pian kuin suinkin on mahdollista. Marshallin vesitykit kykenevät jäähdyttämään palavia kiviä. Poista polulla vastaan tulevat kiviesteet Ravelin supervoimin, kunnes pääset Mandyn ja hänen perheensä luo. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Kolme, kaksi, yksi, hep! Thank you.
Tehtävä suoritettu. Tämä vaikuttaa turvalliselta laskeutumispaikalta. Joudutte jatkamaan tästä jalan. Nyt. Pidä varasi! Laava on kuumentanut kiviä melkoisesti. Auta tähtää tulikuumiin kohtiin jäähdyttääksesi kiven nopeammin. Hyvä! Bravo! Marshall! Kivi ei ainakaan tehnyt tätä helpommaksi. Rubble! Marshall! Rubble! Marshall! Tässä tehtävässä tarvitaan Rubblein apua. Hyvä! Yritä kerätä niin monta koirankeksiä kuin suinkin pystyt. Marshall! Varo! Vesiputous estää etenemisen. Pysäytä laava! Mikään ei pidättele teitä! Menoksi superpennut!
Everest. Laavajoki edessä. Jäähdytä laavaa Suman vesivoimalla. Hyvin tehty! Hyvin tehty! Hyvä! Autoit pysäyttämään laavan. Auta nyt Everestiä käyttämään. Jäähdytä laava. Liikuta Everestiä ja jäähdytä laavaa vasemmalla sauvalla. Muista, että vain täysi mittari jäähdyttää laavan kauttaaltaan. Ällistyttävää! Pysäytit laavan! Nyt Marshall ja Rubble voivat jatkaa turvallisesti eteenpäin. Menoksi! Marshall! Alkaa taas olla kuumat paikat. Jäähdytä kivi Marshallin vesitykeillä, niin pääset eteenpäin. Tuolla he ovat. Sinun on saatava heidät pois tästä pätsistä niin pian kuin suinkin on mahdollista. Marshallin vesitykit eivät tehoa. Tarvitset tehokkaampaa jäähdytystä. Tarvitset Everestin jäähdytysvoimaa.
Tehtävä suoritettu. Mandy ja hänen perheensä ovat turvassa. Meteoriitti. Jaken hiihtoke. Etsi Chicoleta. Jaken vuori. Pelasta Carlos. Pelasta Mandy. Riehaantunut robotti. Hei kaverit, kiitos, että pääsitte tulemaan näin nopeasti. Seikkailu Lahti on valmistautumassa vuosijuhlaan. Harold sai kuitenkin päähänsä hallita jättirobottiaan meteoriitilla. Nyt robotti on karannut käsistä ja kaikkia pelottaa. Suojele asukkaita ja sammuta Haroldin robotti ensi tilassa. Ohjaa asukkaat turvavyöhykkeelle Chasen megafonin avulla. Skyn helikopterilla voi pelastaa ihmisiä, jotka ovat jääneet ansaan, eivätkä muuten selviä turvavyöhykkeelle. Mahtavaa! Pannaan tassut heilumaan! Chase! Sky! Wow! Haroldin robotti on kylvännyt tuhoa kaupungintalolla. Nyt on hyvä tilaisuus auttaa väki turvaan. Vauhtia Megafoni! Aktivoi megafoni ja ohjeista muita seuraamaan sinua painamalla toimintapainiketta. Hyvä! Yritä kerätä niin monta koirankeksiä kuin suinkin pystyt. Tassuisaa! Sait pussillisen koirankeksejä. Kussakin pussissa on 3 keksiä. Sky! Tässä tehtävässä tarvitaan Skyn apua. Chase! Mahtavaa! Niin sitä pitää! Hyvin tehty! Saata asukas nyt turvavyöhykkeelle! Jatka samaa rataa. Avun tarvitsijoita piisaa ja kaikki luottavat apuusi. Sky! Tassuisaa! Löysit ensimmäisen merkin. Vau! Wow! Olit vähällä kerätä kaikki koirankeksit.
Onneksi olkoon! Keräsit kaikki koiran keksit. Hienoa! Enää yksi merkki etsittävänä. Hyvin tehty. Saata asukas nyt turvavyöhykkeelle. Osasit hyvin! Enää yksi pelastettava asukas. Menoksi! Sky! Tässä tehtävässä tarvitaan Chasen apua. Tässä tehtävässä tarvitaan Chasen apua. Hyvin tehty. Saata asukas nyt turvavyöhykkeelle. Se oli hienoa yhteistyötä. Nyt kaikki ovat turvassa. Voi ei! Asukas on jäänyt nalkkiin. Meidän on autettava häntä. Sky! Auta Skyta pelastamaan ja kuljettamaan asukas turvaan helikopterilla. Pelasta asukas. Siirry oikeaan kohtaan vasemmalla sauvalla. Tartu asukkaaseen painamalla painiketta. Tassuisaa! Pelastit kaikki! Nyt on aika pysäyttää Haroldin robotti käyttää voimanlähteenään meteoriittia. Meidän on poistettava se robot kuumenna robotin panssaria Marshallin kuumavoimalla. Paw Patrol, tassut heilumaan! Hienoa! On Suman vuoro! Viilennä... Uskomatonta! Tilaisuutemme on koittanut! Chase, kiinnitä robot... Mahtavaa! Auta Skyta lataamaan pyörän voimansa ja horjuttamaan pyörteellä robotit.
Hyvin tehty. Robotti ei lakkaa liikkumasta. Jähmetä sen. Jäädytysvoima. Täytä energiamittari ja jähmetä robotti pitämällä vasen sauva käännettynä oikeaan. Everest oli mieletön. On Rubblein vuoro. Avaa robotin reppu Rubblein supervoimalla ja... Hyvä! Meteoriitti näkyy jo! Se oli siinä. Ällistyttävää! Pelastitte Seikkailulahden yhteistyöllä. Muista, että jos robotin pysäytysapua tarvitaan, hihkaise vaan! Tehtävä suoritettu! Pelastimme Seikkailulahden!